Moi! Mä ajattelin kertoa teille aika tärkeästä aiheesta, kun meillä on jopa eduskunnassa sellaisia kansanedustajia, että he puhuvat, että niin velanotolla ei ole sinänsä mitään väliä, että eihän niitä tarvii maksaakaan. Mutta mä ajattelen itse sitä kautta, että terve talous on periaatteessa kaiken pohja. Ja mä haluan kertoa nyt ihan elävästä elämästä esimerkin, että tällainen paikkakunta kuin Koski-TL. Me ollaan täysin velaton kunta. Meillä on niin vertailukelpoinen tulos ihan kansallisesti, että meillä on niin kuin 600 € per asukas on meidän tulos ennakkotilinpäätöksessä. Ja meillä on tosi vireä yrityskenttä, kiitos heille, jotka tämän mahdollistaa. Niin me ollaan tällä velattomuudella me ollaan pystytty rakentamaan tänne tosi hyvät palvelut. Meillä on maksuton varhaiskasvatus. Meillä on ala-aste omalla 2200 asukkaan paikkakunnalla. Meillä on yläkoulu, koulukeskus, meillä on lukio. Kaikki on samalla alueella. Meillä on kirjastot, liikuntahallit, julkiset rakennukset on kaukolämmössä. Meillä on urheilualueet. Kaikki on niin kuin ihan viimeisen päälle. Et jos me oltaisiin alettu elää vaikka 90-luvusta asti velaksi, niin mä väitän, että meidän koko kuntaa ei olisi, että me oltaisiin niin osa jotain, esimerkiksi Suursaloa tai jotain tällaista Loimaan aluetta, ja me oltaisiin tosi näivettynyt kylä. Että meillä on sekä niin kuin yksityiset ja julkiset palvelut, meillä on ihan viimeisen päälle. Et sillä on ollut kyllä todella iso merkitys, miten ollaan kuntana niin kuin talous hoidettu. Että velkaantumisessa piilee kyllä isot riskit, että jos sä ajattelet tavallaan niin kuin hyvää, että otetaan nyt vaikka velkaa, että saadaan näitä palveluita, niin se on niin lyhytnäköistä, että se voi kestää muutaman vuoden, mutta sitten kun sä oot taloudessa, siinä ei saa sen kivan miehen tai naisen mainetta, mutta sä oot taloudessa tarkka, niin pidemmällä tähtäimellä sä niin kuin varmistat tämmöisellä esimerkiksi niin kuin meidän Koski-TL:n Varsinais-Suomessa niin kuin tapauksessa, niin sä varmistat niin kuin tulevillekin sukupolville ne palvelut. Et me tullaan olemaan niin kuin todella pienenä kuntana jatkossakin itsenäinen. Ja se ei ole sattuman kauppaa, se on ihan tietoisella pitkäjänteisellä työllä varmistettu.